Kauan kauan sitten pahat näsät karkoittivat tontut luolistaan ja Suomesta. Kaukaisessa paikassa maailman äärissä vanha tonttu iki-iäkäs tekee kuolemaa. Soittorasia soittaa hänen elämänsä sävelmää ja se on pysähtymäisillään. Ainoa avain, millä soittorasian voi vetää, jäi ainoaan säästyneeseen luolaan Keuruulle. Iki-iäkäs lähettää 3 tonttua Toivon, Kaukon ja Handen hakemaan avainta. He saavat mukaansa viisasten kirjan, jossa on vastaus kaikkiin kysymyksiin. Kirja ei saa joutua näsien käsiin. He löytävät avaimen, mutta lentokoneen potkuri on vääntynyt, joten he ovat haaksirikkoutuneina Keuruulla. Kauko veistää uutta potkuria puusta. Maanviljelijä Olli Santanen, hänen vaimonsa Kerttu ja heidän koiransa Vikki ovat autuaan tietämättömiä tästä kaikesta. He vain sattuvat asumaan luolan lähellä. Mutta kuka kumma on pimeässä vaeltava muukalainen? On synkkä ja myrskyinen yö. Ja sitten sää. Voimakas myrsky jatkuu ympäri maata, eikä se osoita laantumisen merkkejä ensi yönä, eikä myöskään huomenna aamupäivällä. Lämpötila laskee. Myrskyvaroitus voimassa kaikilla merialueilla. Mahotonta meininkiä. Niin, sää pahenee pahenemistaan. No niin, nyt sataa jo. Niin mahotonta meininkiä. Niin, ei voi toivoa muuta kuin, että ilmat paranee hissukseen. Seikka on saletti. Joku koputti ovelle. En minä kuullut mitään. Ihan varmasti koputti. No kuka se nyt voisi olla tällaisella Jumalan ilmalla? No ei sitä saata arvata. Hyvää päivää. No päivää. Olen kauppamatkusta, myyn kenkiä ja sukkia silleen. Joo, mutta me ei osta mitään. En minä nyt ihan sitä. Minulla oli pieni ongelma auton kanssa, enkä tunne tätä seutua yhtään. Siellä oli jotakin puskia ja puita ja tie. No tie, pop. Asutteko te täällä ihan yksin? On minulla tuo Kerttu. Niin ja Piski. Koira? Niin. Ei kai mikään pitbull-tappaja terrieri. Ei se sellainen ole. Miten sen nyt sanoisi? Siinä on vähän susikoiraa, Lassieta ja itse asiassa sen isä oli teurastajan ikäloppu Piski. Ahaa, siis niin kuin joku Mixit Grill tai Tuttifruttia silleen. No justiinsa niin. Mihin minä jäin? No autolla jäit. Ai niin, bensa loppui silleen. No minulla on liiterissä bensakanisteri. Minähän sanoin, että bensa loppui, mutta kun rengaskin puhkeessa silleen. No ulkona on tunkki. Kauanko nyt tuossa vaihtaa? Niin minä sanoin, että rengas puhkesi, mutta en huomannut sanoa, että se paloi kiinni. Moottori ja silleen. Kaikki tapahtui yhtä aikaa ja silleen. Vahinko ei tule koskaan yksin, sanoi velipoika, kun Karjakko kaksoset sai. Niin se vaan toppasi. Enkä tunne tätä seutua yhtään ja sataa aivan kaatamalla ja silleen. Ja on niin kylmäkin, niin mä ajattelin, että jos... tulkaa nyt sisään no, siitä silleen, sitten. Mä ajattelin silleen. Me olemme juuri syömässä. Maistuiskos teillekin? Nyt mä Keuruulle jään. Hei, stop! Hyvin sanottu. Voitko toistaa? Nyt mä Keuruulle jään. Nyt mä Keuruulle jään. That's good. Ehkä voimme käyttää sitä jossain myöhemmässä jaksossa. Mies mä jäimikään. No Keuruulle.
Ai niin. Mun nimi on niinku Pentti ja silleen. Oikeastaan mun nimi on Antti, mutta se ei oikein sopinut ja silleen. Pentti on parempi kuin Antti ja silleen. Parempi bisnesnimi. Pentti Niikseen. Ja kyllä me Niikseen tunnetaan, jos Niikseen tulee, tai Niikseen tuli jo. Seikka on Saletti ja minä olen Olli. Onhan sekin nimi. Nimi kuin nimi ja silleen. Seikka on Saletti Santanen. Santanen. Niin, hän on Olli Santanen, minä olen Kerttu. Seikka on Saletti. Minun isäni oli Vallu. Siis Vallu Santanen. Vallu Santanen. Pop, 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 pop. Mitä sä oikein meinaat? Vaikuttaa tekaistulta ja silleen. Ihan niinku Anttia silleen. Onko siinä jotain vikaa? No mietin nyt. Vallu Vantanen, Jallu Rantanen ja silleen. Pop, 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 pop. How oikein koustu potkurin veistely, Kauko? I have been veisteskellen veitsellä koko päivän. Jees, mitä visi? Lastu ja lattia täys. Jees, täällä on kun siko lätissä. Hande, take that harjaa kihveliä alas siivota. But why is always... Piko, sulla on rumimmat kuteet ja pisin naama. Ouch. It looks good. Niinpä näyttää. Puoliksi aloitettu, puoliksi tehty. Mutta mihin minä jäinkään? Oh yes. Ouch! My back! Oh! Much better. Sä sitten jaksat pölistä, Hande. Lastut pölisee. Oli se vähän harmillista sen sinun autosi kanssa. Soitanko minä korjaamolle ja pyydän tulemaan? Ei tarvi. Mä tiedän autosta aika paljon. Se on vanha rämä, eikä ole mitään vitsiä pyytää monttööriä tänne asti. Mä luulen, että mun täytyy jäädä huomiseen. Sano. Silleen huomiseen, silleen. Kyllähän se käy, mutta eikö sinun pitäisi riisua tuo takki? Sinä voit nukkua sohvalla Vikin kanssa. Vikin kanssa? Voihan Vihtori. Niin, Vikki, se on meidän haueli. Kuka on tämä Pentti? Aikooko hän tehdä jotakin? Ja jos aikoo, niin mitä? Katso huominen jakso.